Onko Amari kirjoittanut, että tämmöinen katu on Turussa, Kaskenkatu? Ei muista, en mä varmaan mainitsit se silloin. En mä sanonut siitä mitään. Joo. Tossahan se on. Niin, aika lähellä tuolla keskustassa. Joo. Tällä on pitkä historia, kun mulla on jotenkin kuumotettu tuosta Kaskenkadusta silleen, niinku, minkä ikäisestä asti? Hetkinen. Niin, varmaan jostain 12-13 tai ehkä 15-vuotiaasta asti. Että on niinku kerrottu, että Turku on Suomen perseenreikä ja siellä on semmoinen katu kuin Kaskenkatu. Ja että se on niinku semmoinen, en mä tiedä siis, mä en yhtään tiedä mihin tää perustuu, kuka näitä juttuja on kertonut, onko ne ollut mun sukulaisia ehkä tai mitä, niinku, mikä juttu se tää on. Se on ainakin ihan fakta, että Turku on niinku Suomen perseenreikä, että se on niinku tietää. Niin, joo. Klaus Fleming sanoi joskus 90 kun oltiin keikalla. Klaus Fleming on siis Metalliliiton se yksi äijä, se juontaja sanoi, että se sanoi meille, kun se haastatteli meitä silloin, että eikö Turku ole Suomen persereikä, jotain tämmöistä. Niinku semmoinen, mä oon kasvanut niinku semmoiseen mielikuvaan, että Kaskenkatu on semmoinen jotenkin tosi jyrkkä ja haastava mäki tai jotain tämmöistä. Mut kyllä mä kerran sit kävelin sitä ja mulla tuli ihan hirveä hiki, semmoinen niinku, tiedätkö semmoinen niinku vaatteiden alla semmoinen oikein. Joo, tiedän. Kylmä hiki ja jossain vaiheessa mä niinku kerroin. Siis tää Kaskenkadun biisin idea on ollut ihan oikeasti niinku olemassa lukiosta asti, että silloin niinku se tuli siitä, että kun Turku Suomen persereikä ja sitten siellä on se Kaskenkatu ja sitten se jäi jotenkin elämään mieleen ja sitten mä lukiossa pohdin niinku tulevaa musiikkiuraa ja sitten lukiokaverit innostu siitä ja liitti siihen semmoisen mun niinku tosi siis lapsuudessa kokeman unen helvetistä, johon liittyy se, että kun kävelee niinku vuorta pitkin, niin kaatuu koko ajan ja sitten siinä niin tavallaan vuoren rinteellä on semmoisia lasisirpaleita ja sit mä tavallaan siinä unessa vaan vuosin verta ja jouduin niin kävelemään sitä katua pitkin. Niin sit nää jotenkin sopi tosi hyvin yhteen kaikkien mielestä ja sit siitä tää biisin idea tavallaan lähti. Ja sit mä oon nyt niin aikuisella iällä, sit kun mä deittailin tai niin mun kumppani lähti mua karkuun, niin sanotusti no ei vaan, muutti Turkuun, niin sitten mä jouduin niinku käymään täällä tapaamassa häntä ja se oli suhteessa vähän semmoista kivikkoista aikaa, niin sitten mä kävelin Kaskenkatua ja sitten mä tajusin, että ei jumalauta, että tää on nyt se katu ja sitten mä olin just sydänsuruissa ja en saanut häneen yhteyttä ja jouduin sitten olla jossain hotellissa yötä, että tämähän meni hienosti. Joo, mielenkiintoista kuulla tämän biisin sanotuksen taustoja. En voinut arvata, että siis se on noin pitkältä ajalta tommonen niinku, tausta, tai miten sekoittuu sitten tommonen uni ja oma elämä ja tämmönen niinku Turun maine tai tämmönen niinku kaikki. Joo, en mäkään tiennyt tää. Tää oli niinku aukesi mun, mut kumminkin. Niin, mä ehkä jotenkin, että nämä niinku sanotukset, nämä on sitten hyvin tiiviit suhteessa siihen, että kuinka pitkä tai iso tarina tässä tavallaan on ja kuinka sekamelskainen, mutta että ehkä se pointti on jotenkin se, että elämässä on kärsimystä ja sitten me jotenkin kuitenkin muutetaan se semmoiseksi kauneudeksi niin kuin sillä, että me ollaan läsnä. Niin siinä on joku tämmöinen. Ja sitten myös se niin kuin kehitys siinä tarinassa, että se alkaa siitä, että on pelkästään verta ja hikeä. Ja sitten seuraavassa ollaan jo töissä, pähkinänkojussa, paahdetaan ja paistetaan. Ja sitten kolmannessa ollaan jo mekkokaupassa. Siinä niin romantiikka vähän kehittyy, vaikka mitään ultimaattista. Tämä ei vielä pääty semmoiseen niin kuin happy ever after, mutta tässä on jotain elämänmakusta. Sitten myöskin tuo kaski on muuten myöskin semmoinen yksi, mikä siitä aukeaa niin kuin kautta Suomen historiaa. Niin. Miten on niin kuin kasketaan. Niin, puhdistetaan. metsää kaadettuja, kaskettuja, tehty peltoja. Jep. Ja miten se on ollut ihan niin kovaa työtä, että ei voi käsittää sitä, mikä on se prosessi. Että jos on metsä, niin ruvetaan hommiin, että saadaan leipää tuosta. Se on myöskin... Onko kaskettaminen samalla tavalla kuin kulotus? Siis joo, mutta kulottaa mun mielestä voi vaikka pellon, missä on vaan heinää tai jotain pikkusen jotain, mitä vaan. Mutta sitten kaski on se, että kaikki poltetaan jolloin sieltä tulee vielä enemmän sitä tuhkaa, joka sitten tulee hyvä
niin toi, että se Kasken katu, niin se myöskin niinku, se aukenee semmoinen niinku. Kyllä. Kyllä. Jep, kaikki nämä jutut yhdessä. Että semmoinen tietty tuska, mikä puhdistaa silloin, kun se on niin viimeiseen asti hiottu, että se on jotenkin tosi itsevarma. Niin, siinä on semmoista, että niinku tietää, että sen asian on hyväksynyt ja että se on kaunista. Ja mulla on ollut läsnä niin kuin lapsesta asti semmoinen ajatus, että tuskassa on jotain tosi kaunista ja taiteellista. Ja semmoinen ajatus, että sit kun sitä vaan niin kuin jaksaa sietää ja olla läsnä, niin sit kyllä siitä lopulta tulee jotain tosi hienoa. Niin se on tässä biisissä jotenkin semmoinen vuoren huippu. Että... Joo. En niinku muista tunnesta lapsuudesta tuommoista, mutta siis saan kiinni hyvin siitä ajatuksesta, että tietyllä tavalla jotain tuskaa tai vaikeutta, että jotenkin sitä on joka tapauksessa. Ja jos sitä jotenkin pystyy sietämään ja kulkemaan sen läpi, onko se sitten jotain semmoista, että niin uskaltaa kohdata ehkä myöskin jotain niin ikäviä juttuja. Tosi hienoa, että tulit tähän mukaan. Että musta tuntuu, että niinku, se tavallaan biisin tarkoitus saa kyllä niinku ansaitsemansa kunnian siitä, että sä tulit mukaan ja että saa äänittää täällä sun kanssa ja että säkin oot kuvaamassa täällä ja tää on niinku mahtavaa, että tuskastakin voi tulla jotain oikeasti tosi hienoa. Ihan hyvän kuulonen se oli. En mä sieltä heti niinku keksi semmoista, niinku, että toi pitäisi välttämättä olla eri tavalla, mutta sitten tietysti jos mä soitan uudestaan, niin sitten voi tulla snadisti erilainen versio. No säilytetään vaan se, mutta että ja. Semmoinen fiilis, että taivaalta laskeutuu semmoinen niinku tanssiseurue. Sulla on niin hyvä kosketus kansanmusaan, niin miten tää niinku, mitä mieltä sä oot tämmöisestä rockiksesta? Että kun tavallaan, että tässä niin, on näitä elementtejä, mutta sitten... No siis hieno rockis, tosi oman näköinen biisi ja niinku tommoset henkilökohtaiset sanat, mutta myöskin semmoset, mistä saa mun mielestä niinku silleen, että muutkin ihmiset kiinni tai että ne on niinku silleen semmoista tarttumapintaa ja sitten toi tommonen sanaton. Tässä on tavallaan, että se on kertosää, missä ei ole sanoja. Niin kuin noin mä se hahmotan. Niin sitten se on taas semmoinen niinku universaali juttu tavallaan. Että sitä voi niinku, semmoista niinku erilaista rallatustahan nyt on sitten ollut niinku kaikissa kulttuureissa, että ei välttämättä tarvitse sanoja. Sieltä voi välittää niinku musiikin avulla vaikka niinku tunnetilan tai tämmöistä näin. Niin se on niinku, voisin sanoa, että se on semmoinen kansanmusiikillinen juttu tässä biisissä tietyllä tavalla. Ja varmaan sitä voi kuulla myöskin jotain niinku, ehkä joidenkin kansan laulu tyylien kaikuja tai siis semmoista, vaikka se ei olekaan suoraan mitään traditio. Niinpä. Kun siis mä oon tosi paljon just kiertänyt maailmalla ja puhunut Suomesta ja Suomen maineesta ja tää oli tosi jänskä juttu tää, että miten Ievan polkka lähti niinku räjähdysmäisesti leviämään Ninegaggin kautta tai mistä se nyt alun perin lähtikään, mutta siitähän ollaan nyt tehty versioita vaikka kuinka ja siis jengi ympäri maailmaa tietää sen sävelen ja fiilistelee sitä ja se on semmoinen niinku hauska, niin se on niinku se maine
mikä Suomella on tavallaan ensinnäkin suhteessa Skandinaviaan, mutta sitten, että jotkut tietää vielä erityisesti Suomen, niin mä jotenkin, tää biisi toisaalta niin kuin on myös jonkinnäköinen niin kuin semmoinen, että haluan pistää lusikkani siihen soppaan ja niin kuin tavallaan tuoda Suomea vielä niin kuin enemmän tykö, että täällä on tämmöistä. Tässä biisissä on tarkoitus myös jotenkin tuoda esille sitä, että no, Suomi on paikka ja Turku ja vanha pääkaupunki ja Kaskenkatu ja jotenkin, että me fiilistellään Suomessa aika paljon mun mielestä että semmoista tuskaisuutta ja semmoista niinku. Sitten toisaalta toi feminiininen ote tuossa, mikä mun mielestä niin noissa jouhikkomelodioissa tulee myös tosi kauniisti, että se on semmoista tosi eteeristä ja kevyttä. Meneekö se myöskin niin kuin, jotenkin aika lähelle sitten, ei, niin kuin, ei niin kuin itkua, mutta jonkun semmoisen tunteen ilmaisun semmoisella, niin kuin, ettei niin kuin, ei silleen, joku semmoinen pidäkkeetön semmoinen niin kuin diskanttisuus tai semmoinen niin kuin. Kyllä, joo, just tätä mä tarkoitan. Jep. Onko tämmöisestä, en mä tiedä miksi musiikkeja nykyään edes sanotaan näitä tyylejä, mutta raakasti niin kuin pop-musiikkielementtejä, jos ajatellaan jotain niin kuin traditionaalista kansanmusiikkia, ja jos niin tavallaan pop-elementtiä, niin se, että tulee semmoinen jakso, missä on vaan jouhikkoa, niin sehän on tavallaan niin kuin rohkea veto tämmöisessä niin kuin pop-maailmassa, että se on niin kuin. Mä oon niin fiiliksissä. Niin. Ei siis niin silleen, että ne on niinku, sitten kun jos sitä rupeaa kuuntelemaan, niin on niinku vähän erilaisia ne, mutta ihan niinku molemmat on musta ihan hyviä. Mä soitan mielelläni tän vielä. Voitte miettiä, onko se aina siellä vai eikö se ole, mutta että olisi niinku mahdollinen semmoinen, aika semmoinen niinku simppeli jyyste. Joo. Niin, Papa was a Rolling Stone. Se on se viimeinen osa, missä sä laulat sitä. Niin sinne niin kuin, voisin kokeilla semmoista jotain niin kuin, vähän vastausfraasia tai vähän semmoista. Todellakin. Koska se tarvii sitä. Semmoista vähän niin kuin uutta semmoista juttua. Kun se kertautuu vielä toisen kerran, niin joo, kuulostaa tosi hyvältä. Ja sitten ennen kuin mä kuulin, että nyt te olette tehnyt jo ton laulun valmiiksi, mutta jos en olisi sitä tiennyt, niin sitten mä olisin jopa ehdottanut tämmöistä, että sinne voisi tehdä myöskin sinne loppuun niin kun, jättää tavallaan niin kuin niin voi se vieläkin vetäisi. Niin kuin tolleen ikään kuin semmoista kysymys-vastaus. Tari on jotain. Joo. Okei. Riittääkö sulla yksi veto ennen kertsi? Joo.